Päivän hyvyyttä! Minä on Astia-studion perustaja, musiikkituottaja Anssi Kippo. Tänä vuonna kutsun vieraakseni mielenkiintoisia muusikoita, jotka ovat olleet merkittävä osa Astia-studion tarinaa viimeisten 30 vuoden aikana. Children of Bodom teki Astialla 3 pitkäsoittoalbumia ja yhteensä parisenkymmentä studiosessiota. Tervetuloa juhlavuoden videosarjan pariin! Tänään meillä on suuri ilo ja kunnia saada jutella Jaska Raatikaisen kanssa, Children of Bodom -yhtyeen rumpali. Päivän hyvyyttä, Jaska, mitä sulle kuuluu? Päivän hyvyyttä. Kuuluu oikein hyvää kiireistä elämässä, mutta niin pitää aina olla vähän. Ja ihan kiva, kun otit tämmöisen session nyt tähän työn alle ja kiva olla tässä. Missä me nyt itse asiassa ollaan tarkalleen ottaen? Niin. Niin me ollaan täällä meikäläisen kämpän kellareissa ja mulla on täällä tämmönen pieni oma soittotila ja tää on tämmönen, tänne voi tulla remuamaan oikeastaan mihin aikaa tahansa, että tuolla on ovet menee kiinni ja ei kuulu sitten muualle kämppää mitään, että tämmönen kelluva ratkaisu täällä. Mahtavaa, eli niin kuin lapset ja kanat saa olla rauhassa. Kyllä. Oikein. Niin, kyllä näin. Mitä sun soittohommia kuuluu? Ootko soittanut viime aikoina paljon? Aika vähän olen nyt soitellut. Ja on toisen bändin kanssa ollaan tuolla taustalla koko ajan väkerretty jotain pientä. Ja siinä on kaiken näköistä, niin koko ajan menee vähän eteenpäin, mutta tässä on mulla on semmoinen tilanne, että mä oon ruvennut opiskelemaan näin aikuisiällä ja sitten on tämmöisiä niin kuin muita perheongelmia, jotka haittaa tätä mun musiikkiharrastusta. Ja mä en ole ainoa nyt tässä niin kuin bändissä, että jolla on lapsia, joten niin kuin, se on aika hankala saada sessioita aikaiseksi ja näin asioita eteenpäin, mutta hiljaa hyvä tulee. Ymmärrän. Me tehtiin aikanaan vuodesta 1995 vuoteen 2003 studiosessioita yhdessä ja sitten 1997-2002 asti tehtiin aika paljon keikkaa. Kierrettiin ensiksi Suomeen ja sitten kierrettiin ympäri maailmaa. Muistatko meidän ensikohtaamisen, joka tapahtui vuonna 1995 Lappeenrannassa Sammonlahden kirkon pommisuojassa, missä juuri oli Astia-studio aloitellut toimintaansa? Muistan, en muista mitä me ollaan puhuttu, mutta varmaan esittelin itseni ja olin kuullut mun silloiselta naapurin pojalta, että sulla oli jossakin kirkon kellarissa tämmöinen studio ja se piti tietenkin ottaa selville, mikä tämä homma on ja sitten kävin tutkimassa vähän ja sitten sain kuulla vähän näitä tuotoksia siellä ja olin aivan ihmeissäni ja siitä sitten jotenkin lähti. Muistatko, tulitko yksinään ekana vai tulitteko työ Aleksin kanssa yhdessä? Tätä mä oon miettinyt, kun jossakin lähteessä on puhuttu, että mä olisin Allun kanssa mennyt katsomaan sitä, mutta musta tuntuu, että mä oon käynyt siellä ihan yksin. Tai sitten tämän mun naapurin kaverin kanssa ihan ensimmäisen kerran ihan yksin. Ja sitten oli joku lappeenrantalainen bändi, ehkä joku... Soulset. Soulset, okei. Okay. Selvä. Se oli sitten tää just ja sitten tää oli jotenkin muuhun niin kun lyönyt semmoisen jonkun, oli jotenkin resonoinut ja sitten mulla oli pakko päästä kertomaan Aleksille, että ei vitsi, että tuolla Lappeenrannassa on tämmönen ukko kirkon kellarissa. Silloin vielä pikku poika, mutta kyllä. Oltiin kaikki. Joo. Ja sitten Aleksi innostui ja työ tulitte tekemään, silloin bändin nimi oli In Earthhead. Kyllä. Ja työ tulitte tekemään teidän kakkosdemon nimeltään Ubiquitous Absence of Remission. Kyllä joo. Tultiin muistaakseni kahdestaan, tultiinko me junalla vai tultiinko me jonkun autolla? Eikö me jostakin lainattiin vissiin ehkä auto? En muista tarkalleen. Joo. Itse ette ajaneet kuitenkaan, koska te olette 15 ehkä jotain tällaista. 15-16, joo. Ja sitten
mutta me tultiin kahdestaan, kun ei kukaan muu kerennyt. Ja meillä oli ihan hirveä kiire tietenkin tekemään näitä kaikkia äänityksiä. Me oltiin sitä edellisenä kesänä jo kokeiltu tällaista. Eka demo oli silloin. Niin. Ja sitten sitä oli pakko päästä tekemään heti vaan kun mahdollista. Ja no, sittenhän sitä tehtiin siellä kirkon kellarissa ja sitten meillä oli yksi semmoinen esiintyvä tämmöinen vieraileva artisti, tarkoitan laulaja. Juuri näin. Lappeenrantalainen semmoinen hemaiseva typy siellä, jolla oli meidän mielestämme aivan upea ääni ja sitten sitä oli pakko käyttää sitten tätä ääntä siellä sitten nauhalla. Eli Niina Keitel-niminen henkilö, joka nykyään on maailmankuulu oopperalaulaja. Ahaa, hän kiertää ihan isoja lavoja esiintymässä ja on aivan niin kuin, ollut jo pitkään kovassa nosteessa. Ja, Niina pyydettiin sinne laulamaan. Sinä soitit siis rummut tällä kyseisellä demolla ja Aleksi soitti kaikki kitarat ja bassot. Joo. Muistatko, miten kiipparit soitettiin? Minulla on tästä mitään elävä muistikuva. Muistan, minkä takia se kiipparit piti saada sinne ja sitten ne oli varmaan sun urut siellä ja koska me ei oikein kumpikaan meistä ei osannut soittaa kaksikätisesti, niin Allu soitti sitten sen oikean käden ja mä soitin ilmeisesti ne bassat. Juuri näin. Ja se oli jotenkin niin hellyttävää, että kaksi pitkätukkasta teinipoikaa tulee Helsingistä ensinnäkin Lappeenrantaan, mikä on nyt valtava semmoinen, että mitä ihmettä. Ja sitten kun te soititte ne kiipparit, se oli jotenkin niin siistiä ja tapailitte siinä, treenasitte vähän aikaa ja veditte ne silleen, sitten Aleksi sen jälkeen lauloi sen. Toi jäi itselleni voimakkaasti mieleen. Ja yksi asia, mikä jäi myös mieleen, oli se, että mä muistan oikeasti miettineeni sen session jälkeen, että vitsi miten hyvää musaa, että voi että jos tämmöistä saisi tehdä vähän enemmän. No okay. Enpä osannut aavistaa, että sitä saa mitä tilaa, koska siitähän se homma sitten lähti. Ja vuotta myöhemmin oli seuraavan demon vuoro ja silloin teillä oli jo koko bändi kasassa. Ei lopullinen line-up vielä ja silloin tehtiin The Shining demo. Ja silloin studio oli muuttanut jo siihen seuraavaan lokaatioon eli Koulukatu 1 ja Lappeenrannan ytinkeskustaan. Ja siellä, olisiko siellä ollut joku Sega-ralli päällä koko ajan siinä tarkkaaman takaosassa ja kenties joku iso video VHS-kokoelmakin siellä katsottavana. Muistaakseni nukuitte myös studiolla sen siellä jossain lattialla makuupussissa. Joo, oliko tämä nyt sitten kylmää aikaa? Jotenkin mä muistan jotenkin tällaista. Siis jotenkin mulla aina siihen Koulukatuun liittyy kylmyys. Ymmärrän. Siellä oli se ainoa lämmin paikka oli se tarkkaamo ja se soittotila tietenkin, mutta siellä myöskin siellä tämän tarkkaamon ulkopuolella on yritetty nukkua makuupusseissa, mutta se on ollut todella kylmää. Mutta mä en muista tätä, että oliko tämä nyt sitten talvella vai miten, mutta ehkä kevät-talveen muistelisin jotain. Joo, mullakin joku tämmöinen, joo. Mutta tultiin sinne Sega-rallia ja palattiin ihan hirveästi. Ja silloin oli tapana, että kaikki katsoo, kun yksi suorittaa. Siitä on niinku tullut aika pitkälle, että nykyään sinne juuri ei haluta muita kuin ehkä just äänittäjä ja saattaa tuottaja olla paikalla, mutta noin ylipäätään silloin kaikki katto ja tapitti ja arvosteli. Mutta se oli semmoista, se oli semmoinen oma jengi ja sitten tietenkin tsempattiin toinen toisiamme, että nyt oli hyvin meni ja kuulostaa ihan sikaa hyvältä. Ja sitten aina siinä kun se siinä samassa huoneessa, kun kuuli koko ajan, tuli uusia kerroksia, siihen tuli kitarat ja sitten tuli bassot ja kaikkea, niin sitten koko ajan se niinku kasvoi siinä ja sitten oli siinä niinku samassa tilassa. Se oli tosi siistiä. Kyllä. Sitten ei mennyt, kun sitten vähän yli vuosi aikaa, niin tehtiinkin jo debyyttialbumia ja silloin sitten oli bändiin löytynyt oikeanlainen kosketisoittaja. Ja oliko Henkka jo silloin edellisellä demolla, en muista nyt niitä Oli, joo, kyllä. Ja sitten kun tehtiin debyyttialbumia, mitkä on sen muistikuvat siitä? Eli Something Wildin äänitys tapahtui elokuussa 1997. Ei. Mä muistan viettäneeni syntymäpäiviä heinäkuussa siellä. Heinäkuussa? Joo, saattoi olla heinäkuu. Tämmönen mulla on muistikuva, että mulla on miksattu
sun kanssa kahdestaan. Kyllä. Ja sitten mulla on ollut syntymäpäivät, sitten me ollaan lähdetty sinne satamaan katsomaan. Mulla on ollut ehkä pari kaljaa siinä. Ja sitten siellä kävi semmoinen autokolari, jossa ne molemmat autot syttyi palamaan. Ja sitten kun me oltiin ihan hirveän väsyneenä, niin mä olin ihan shokissa siitä koko tilanteesta. Sä et muista tällaista? En muista, siis syntymäpäivänä. Joo, kyllä. Mitä ihmettä. Joo. Siis tämmönen niinku, tuli todella kaoottista aikaa jo senkin takia, että siis meillä oli hirveän lyhyt aika siihen niinku varattu. 7 päivää. Joo, joka vähän venähti. Pari viikkoa. Ja siis ne päivät oli siis aivan levottoman pitkiä. Kyllä. Me joskus 4-5 aikaa mentiin nukkumaan ja nukuttiin mun isovanhempien luona. Ja sitten me tultiin joskus 8-9 aikaa varmaan sitten aloiteltiin. Tosi aikaisin aamulla. Joo. Ja siis ympäri pyöreätä päivää. Joo, siis ihan käsittämätöntä. Ja sitten niin kun, mä en ymmärrä, miten niin kun, me jaksettiin sitä, mutta joka tapauksessa sitten me huomattiin sitten siinä tämän ensimmäisen viikon lopussa, että eihän meillä tässä vielä niin kuin yhtään vielä mitään. Ja sitten me tietenkin kinuttiin sut lisää aikaa. Ja sä tietenkin tulit vastaan siinä, niin kuin, piti jotain korvausta saada, mutta kyllä kaikilla oli kyllä niin kuin tahtotilana saada se valmiiksi. Ja korvaukset katsottiin sitten myöhemmin, koska siitähän tuli semmoinen vitsi jo, että Aleksi sanoi, että mun mutsi laittaa ensi viikon rahat tilille ja sitten oltiin jossain lokakuussa ja ei ollut vielä siellä, mutta tärkeintä oli se, että saadaan levy valmiiksi, koska sekin oli hämmentävää. Minulla on tosi voimakkaat muistikuvat siitä, että mitä me siitä levystä aateltiin, koska millä nimellä Something Wild-levyä on kutsuttu meidän keskuudessamme, semmoisella hassulla lempinimellä. No sä ristit sen tulevaksi kultalevyksi. Kyllä, se on siinä CDR-kopion kannessa lukee, mutta yleisesti ottaen bändikeskuudessa se oli Peiskalätty. Joo, Peiskama. Koska ja yksi mikä oli voimakkaasti siinä päällä, että me oltiin niin kuin varmoja, että se levy ei tule koskaan myymään yhtään. Kukaan ei tule tykkäämään siitä, koska se on aivan liian blackista melodisen metallin dikkareille ja aivan liian melodista black metal dikkareille, mutta meidän mielestä se oli parasta ikinä. Pantiin siihen valtavasti aikaa ja energiaa ja ilman, ettei katsottu hirveästi kelloa eikä muuta, vaan puskettiin eteenpäin. Siinä soitit Aleksin kanssa rummut nauhalle silleen, että Aleksi soitti siinä pilottikitaraa mukana. Joo. Ja muut ei ollut ehkä silloin vielä tullut paikalle, tai siinä oli joku semmoinen, että työ kahdestaan veditte ne. Ja muutamassa kappaleessa oli niitä kiipparikohtia, missä sitten Jannella oli hieman ehkä ongelmia, kun Aleksi oli niin fiiliksissä, että tempot eli ja muuten meillä ei ollut mitään rytmilaskuja siellä taustalla, ja sitten me piti osua siihen silleen, että kun hän aloitti tästä, sitten hän ei ollenkaan kuunnellut mitään muuta, ja jos viimeinen isku ei osunut kohdalle, niin sehän otettiin uudestaan, ja me tuntitolkulla niitä soitettiin, ja hän oli aika käärmeissään siitä, mutta saatiin onneksi sitten hoidettua tähän, myös korjattiin seuraavalla levyllä, otettiin klikkikäyttöön. Muistatko tämmöisen, kun tehtiin Dead Night Warrior-kappale? Ja siinä on tuplapasarikohta, ja kun saatiin rummut äänitettiin Adatille, eli ei mihinkään tietokonejärjestelmään, ja se kuuntelit sen ja sanoit, että tämä on muuten hyvä, mutta toi tuplapasarikohta pitää korjata. Sitten me oli silleen, että no, miten tämä korjataan? Sanoit, että kelaa vähän ennen sitä ja soitat siinä mukana, pistä rekki päälle siinä tuplapasarikohan alussa ja paina stoppia sitten siellä tuplapasarikohan lopussa, ennen kuin lähtee, se on se pieni breikki. Oli silleen, että ei ole klikkiä eikä mitään, on kova kaveri tuo Jaska ja siitähän me lähdettiin, me painoin rekin päälle, se naulasit sen ensimmäisellä niin kuin overdub-otolla siihen, se tauko on hieman häilyvän mittainen, mistä lähtee se seuraava osio, mutta siis sehän toimi ihan törkeä hyvin. Me oli silleen, että ai noikin voi tehdä. Että se voit soittaa siis ilman klikkiä, ilman mitään, siis klikkihän oli meille tuntematon käsite siinä vaiheessa, niin että se voit soittaa siihen päälle jonkun osion ja sitten se vaan loksahtaa paikalle. Minusta se oli jotenkin ihan hämmentävää, että miten se pystyisi sen tekemään niin onnistuneesti. Joo, mä en saa sanoa tuohon mitään, mutta siis toi on kyllä jännä, että me ei käytetty siinä metronomiin, koska mä olin kuitenkin, mulla on ollut klassinen koulutus ihan käyrätorvella, mä oon käyttänyt siinä metronomia, kun mä oon harjoitellut. Mutta eihän se kuulu heavy metalliin. Ei se kuulu heavy metalliin, kuka helvetti käyttää metronomia. Sitten ennen kuin puhutaan metronomikäytöstä, niin
sitten vihdoin viimein, kun jossain vaiheessa me saatiin tämä albumi äänitettyä, niin sitten oli jo niinku aikataulut paukkunut ihan kunnolla. Ja siihen jäit minun kanssa studiolle miksaamaan sitä. Kaikki muut lähti himaan. Ja siellä oli mukana myös harjoittelijani, ja hänetkin on kreditoitu siinä sitten, että hän on ollut mukana siinä. Miksausautomaatiotahan ei silloin ollut ollenkaan. Ja se, mitä me tehtiin, niin meillä jokaisella oli A4, niin minulla on edelleen ne laput tallella minun muistiinpanoissa, niin meillä kaikilla oli oma lappunen, missä sitten oli kellonaika ja sitten, että mitä pitää tehdä siinä ja siinä kohdassa. Ja sitten me laitettiin se biisi pyörimään, me ajettiin se miksaus siihen miksausnauhurille. Me tehtiin tämmöistä, siihen oli sitten rummut, siihen nostit virveliä, siihen laskit virveliä, lisäsit virveliin kaikuu tiettyihin kohtiin. Ja harjoittelijalla olisi ollut, olisiko sillä ollut jotain kitarapasso-osastoa, minulla oli siinä sitten jotain liidiä, kiipparia ja laulua, jotain efektointia. Ja jos joku mokas viimeisen osion kohdalla, niin sitten ei auttanut mikään muu, kun kelataan alkuun ja otetaan uudestaan. Ja tavallaan sekin oli semmoinen, niin kuin me osallistuttiin siihen performanssiin. Kyllä. Et se ei ollut koskaan samanlainen se läpimeno. Joo, niinpä. Joo, ja muistan sitä, että kun siellä oli niitä, kutsutteko sitä nyt fadereiksi, niitä, mitä nämä on nämä? Äänenvoimakkuuden säädin. Kyllä. Ja sitten oli silleen, että se oli niinku, siis jostakin millistä kiinni mä siirsin sitä ja käänsin jotain namikkaa ja että nyt tulee toi hetki ja nyt piti kääntää näin ja silleen, että jee, nyt mennään, tää menee, vitsi, että menee hyvin. Ja sitten se oli niinku tommoista, se oli niinku, joo, mä ajattelin, että kummallista tää niinku miksaaminen. Ei se enää ole tällaista, mutta silloin se oli. Mutta tosiaan nämä oli, niinku kaikki nämä on ihan tosi hyviä muistoja ja niistä on ollut semmosia niinku, että on tavallaan musta hauskaa, että me ollaan eletty tuota aikaa, kun on ihan joutunut tolla tavalla itse säätämään. Ja sitten on ollut tässä murroksessa, missä napin painalluksella kaikki tapahtuu. Kyllä. On niin kun, tässä on oppinut hirveästi. Ja se on aikamoinen koulu ja pohja, mikä on ollut silloin, koska ne on niitä viimeisiä hetkiä ollut, milloin tuommoista on ollut. Joo. Ja se, että teidän kuitenkin 3 ensimmäistä Children of Bodom-yhtyeen albumia äänitettiin nauhalle, magneettinauhalle, Alesiksen ADAT-järjestelmään, missä ei ollut undoota, missä ei ollut edge-edittiä, missä ei ollut mitään sellaista, että nyt korjataan toi yksi juttu, vaan se mitä soitat, niin se siellä on. Jos haluat sen eri kohtaan, niin soita uudestaan. Eli semmoinen, mikä tänä päivänä tuntuu ihan utopistiselle, mutta silleen entisaikaan levyjä tehtiin ja se on huikea se, niin kun, että siinä joudut päättämään, että onko tämä riittävän hyvä vai haluatko ottaa vielä uudestaan. Mutta ei voi tehdä silleen, että no yhdistetään näistä semmoinen. Joo, se oli kyllä, että ne niin kuin ne päätökset tehtiin siinä lennossa ja sitten semmoinen niin kuin välillä piti miettiä, että onko tämä niin kuin riittävän hyvä tai tarpeeksi hyvä tai että okei, nyt tämä niin kuin tämä on tähän passeli. Ja sitten mentiin seuraavaan asiaan. Juuri näin. Niin kuin, vähän eri kulma kuin nykyään. Joo, vähän eri kulma ja sitten piti jotenkin niin kuin vaan tietää, että kuuluuko tämmöinen asia, joku pieni juttu jossakin sitten, kun sulla on se kaikki muu massa siinä. Juuri näin, että häiritseekö se sieltä, pomppaako se sieltä jonkun. Miksauksessa ei myöskään miksattu silleen niin kuin 8-5, vaan tai ehkä aamu 8 yö 5 saattaa olla. Joo. Muistatko sen hetken, minä muistan elävästi sen hetken, kun me oltiin siinä miksaamassa jotain biisiä ja yhtäkkiä studion ovi aukesi ja sieltä astui Aleksi Laiho sisään. Keskellä yötä. Ja hän sanoi, että hän ei ollut voinut nukkua ja hän oli hypännyt äitinsä autoon, ajanut Lappeenrantaan, tuli meitä moikkaamaan. Muistan, minulla on tämmöinen muistikuva siitä, että katsoin, että morjes Allu, ja sitten me jatkettiin miksaamista. Sitten vähän aikaa meni silleen, että Aleksi? Että niinku, ihan normaali, että hän kävelee sisään, mutta hetkinen, ei hänen pitänyt olla täällä. Joo, aivan. Allulla oli paljon semmoista, että se oli öisin aika levoton, ja sitten varmaankin nyt tehtiin niin kuin ensimmäistä levyä, niin se on niin kuin varmaan se levottomuus ollut niin kuin ihan tapissa. Potenssi, kyllä. Joo. Et helposti voi kuvitella sen, että ajanpa tuosta 250 kilsaa nyt ihan tosta noin vaan, koska ei tule uni silmään. Ja ei voinut lähettää failia, että kuuntelepa tosta. Jos hän halusi kuulla niitä, niin hän joutui ajamaan 250 kilometriä. Ja sitten se oli vielä, että että nyt mun täytyy lähteä, kun pitää viedä auto äitille aamuksi. Joo. Eli me ollaan oltu siellä jokin 4-5 asti. Joo, kyllä. Ja siinä on just pitää katsoa, nyt kello on 3, nyt hän on menossa 7. Nyt jos mä lähden, niin mä kerkeen hemmetin hyvin tosta vielä. Ja alulla oli jo, siihen aikaan rytmi oli jo semmoinen, että se
Tai se ei vaan, sille ei tullut uni niin kuin mitenkään hirveän varhain. Et se oli tosi usein, mä muistan, että se oli niin kuin teini-iässä ja silloin kun mä olin lukiossa, niin se oli niin kuin 6 aikaa ihan vielä pystyssä. Poltteli tupakkaa. Mä muistan, kun mä menin joskus Allulle, joskus mentiin katsoa jotain leffoja, niin mä rupesin niin kuin siinä 4 aikaa ehkä sitten niin kuin käytiin tupakilla ja sitten mä menin varmaan siihen sit nukkumaan ja Allu vaan jatkoi niitä niin leffojen kattelua. Joo. Ja sitten jossain vaiheessa sitten kynnys sänkyä, mutta niin kuin tämmöistä se oli. Oliko tässä samassa Something Wild-sessiossa, koska sehän oli kesäaikaa, niin minulla on semmoinen muistikuva, että minä tein kesäteatterin äänijuttuja ja sitten minun piti välillä lähteä tekemään niitä, ja etenkin kun meillä sessio venyi, niin minulla ei ollut muuta vaihtoehtoa kuin sitten vaan aina käydä tekemässä kasaa sinne PA. Ja muistatko tämmöisen, että sinä olet ryöminyt sen lavan alla? Mistä siinä oli kysymys? Se oli joku tämmöinen, mikä hitsinsä, muista mikä se teatteriesitys oli. Kaunotar ja hirviö. Okei, no niin. No, siihen sitten oli semmoinen, että savu piti saada jotenkin sieltä lavan alta tiettyyn kohtaan. Ja sitten oliko siellä niin, että se kaukosäädin ei toimi tai joku tämmöinen juttu siinä, vai eikö se sitten piuha oli tosi lyhyt. Joo, piuha oli vaan, joo, näin. No mä olin siellä sitten ihan toimettomana. Uhrauduit sitten siinä aikana, kun meillä oli joka tapauksessa sessiosta breikki, oli pakko lähteä sinne, niin se tuli katsomaan hyvää hyvyyttä teatteriesitystä ja sitten joudut ryömimään lavan alle ja painamaan joku tietty sana oli, että sitten kun tämä sana tulee, niin sitten painat sitä savua. Joo, ja sitten muistan, kun sitä joskus se oli vielä niin, että se eka se töpsäytti jonkun pikkujutun ja se oli tosi käynniseltä. Mä muistan, että mun joku kaveri taisi olla siinä niin kuin esityksessä mukana. Oli joo, kyllä. Ja sitten mutta tällehän sitä niitä tehtiin, että paljon niin kuin asiaan vihkeytyneitä ihmisiä talkootyönä niitä teki. Mutta se oli ihan hauskaa. Ei mua niin kuin, varmaan vieläkin tekisi, jos vaan pääsis. Ja ton jälkeen me käytiin tekemään pari keikkaa. Meillä oli ensimmäinen silleen, että In Earthed-yhtye oli buukattu Lemi Suolistaan ja soi tapahtumaan, mistä nykyään on Podonbaarin seinällä. Mietoin sinne sen alkuperäisen keikkajulisteen, mikä on tiettävästi ainoa maailmassa. Ja In Earthedina teidät Staminan väki buukkas sinne ja sitten kun nousitte lavalle, niin Aleksi sanoi, että tässä on nyt tapahtunut sellainen asia, että olemme nykyään Children of Bodom. Ja se oli niin kuin lainausmerkeissä eka virallinen Bodom-keikka. Joo, kyllä. Joo, siis Staminan kanssa. Ja me ollaan sitä, aina kun nähdään kavereita, Staminan poikia, niin aina me puhutaan siitä jotenkin. Aina joku mainitsee sen Lemin ensimmäinen keikka. Ja siis ihan mahtava muista. Ja se oli se joku, mikä talo? Se oli joku tämmöinen... Tapiola-talo. Tapiola-talo, joo, kyllä. Siellä me oltiin ja en muista yhtään paljonko siellä oli jengiä, mutta... En uskalla edes arvata. Siis siellä oli yli jotain Horna ja Stamina ja Työ ja jotain muuta bändiä vielä. Joo. Eli ihan tiukkaa kattausta jo silloin. Kyllä. 97 joku, olisiko syyskuuta ollut ehkä. Joo. Ja hetken myöhemmin oli sitten Dimmu Borgirin lämpärikeikka teidän treenikämpällä Lepakossa. Ja muistatko siitä keikasta mitään? No sen mä muistan vaan, että se keikka meni ihan hemmetin nopeasti ohi, koska se niin kuin varmaan oli niin jännittynyt ja eihän me nyt niitä kappaleitakaan nyt ollutkaan. Se varmaan 5-6, mitä me soitettiin siellä. Ja sitten nekin varmaan meni niin kuin tuplanopeudella, niin olisiko siinä se 25 minuuttia ollut? 20-25 minuuttia muistelen, että se eka keikka oli. Ja siis mä muistan vaan, että mentiin sinne lavalle ja sitten se oli ohi. Ja mitä hittoa, että tällaistako tämä keikkailu on. Ja mutta mä muistan vaan itse, että sitten mä kattelin, kun siinä oli se Dimmun rumpalin rumpusetti, oli ihan sellainen, että mitä hittoa, että jollakin voi olla näin paljon kaikkea tavaroita ja kaikkea. Ja mitä kaikkea. No, mutta siis se oli hienoa, päästiin Lepakkoon soittamaan. Ja tämmöinen ison kansan edessä ikään kuin sitten tuli tämä meidän bändi sitten, Children of Bodom, esiintymään. Oliko siitä jotain Radiomafiassa vai mistä silloisessa kanavalla niin kuin joku Metalliliiton joku metalliliitto tai tämmöinen, niin siitä oli mainoksia ja kaikkihan siitä puhuu. Kyllä. Ja sitten oli
tietenkin jokunenkin varmaan ihmettelee, että mikä tämä Children of Bodom on. Kyllä. Ja sen keikan jälkeen varmasti, koska se oli todella tykkiä kamaa. Ja, siis, muistan vaan siitä keikasta, että se oli tosi nopeasti ohi. Ja siis kaikki vaan oli monttu auki silleen, että mikä tämä porukka on. Joo. Ja minulla on semmoinen valokuva siusta siellä keskimmäisessä Astia-studiossa, missä sulla on rototomeja siinä rumpusetissä. Minä arvuttelin sitä, että voiko toi olla ekalta levyltä, mutta mielestäni ei. Eikö rototomit tullut sinun settiin vasta Children of Bodom -singlellä? Niin, joo. Siellä on niitä jotain, pari iskua siellä jossain introsta tai jossain. Muistelin, että ne oli rotoi. Mä en muista, onko ne ensimmäiset, onko se siinä kappaleessa, niin onko se Tomiin vai niin kuin tämmöisen normaalin räkkiin. Mutta niihin aikoihin se tuli, ja se oli siihen Hatebreederissa, se nyt oli tietenkin, mutta kyllä. Olisiko se just ollut silloin? Niitä main, onko sun rototomia vielä setissä? Ei ole, me oli kerran semmoinen tilanne, että mä olin ottanut sen Euroopan rundille mukaan, ja sitten purun aikana oltiin siirtämässä niitä Italiassa rekkaan tai kuorma-autoon, niin joku tyyppi pölli sen. Sinne meni se räkki ja toinen rototomi. Joo. Ja vähän se kyllä söi miestä. Ymmärrän. ja sitten mä muistan vielä, että mä olin silleen, että missä se rototomi, sitten siellä oli jotain faneja, se kaveri juoksi tonne. Silleen, no, ette auta. Kiitos tästä infosta. Tuo ei nyt auta, kun se on nyt tuolla. Ei se semmoista. Toinen vähän vastaava, se ei ollut niin kuin pöllimistilanne, niin minulla on tämmöinen muistikuva, me mentiin Pietariin keikalle. Joo. Ja ensimmäistä kertaa ei Impalet Nazarenen kanssa, vaan se ihan niin kuin soolokeikka. Ja sehän tuli sitten se paikallinen promottori meitä vastaan siellä juna-asemalle ja se halasi meitä itkien ja sanoi, että hän ei ikinä olisi uskonut, että tuutte tänne. Hän oli aivan fiiliksissä ja sitten me mentiin vetämästä keikkaa semmoiseen erikoisklubiin, mihin piti, siinä oli vain semmoista 2/4 lankku, mitä piti kantaa kaikkia soittopelejä ja muita. Ja sen keikan muistan tämmöisen, että kun tultiin sieltä, niin meillä olisi ollut Tavastialla hetken kuluttua keikka. Ja siltä olisi hävinnyt Pasarin pedaalista se huopa. Ja sitten se olit silleen, että miten me voidaan tämä Tavastia-keikka vetää, kun nyt toisessa on se huopa ja toisessa ei ole. Sitten me hiukan pähkäiltiin tätä, että miten tämä nyt hoidetaan. Sitten me ajateltiin, että no ei ne voi olla silleen niin kuin tumpslats, vaan käännetään ne molemmat sivuttain. Ja sitten kun mentiin tekemään soundcheckia, niin sitten oli silleen, että tämä on se juttu. Miksi ei tätä aikaisemmin ollut tämä juttu? Se oli jotenkin aivan mullistavaa. Tänäkin päivänä kerron Astia-studiolle tuleville bändeille sitä, että niin silloin kun oltiin siellä Pietarista tultiin Tavastialle keikalle ja sitten se oli jonnekin hävinnyt Jaskan pedalista se huopa ja sitten kun me ne käännettiin, niin Ja aina tehdään semmoinen ihan yksinkertainen AB, niin siis sehän on lätinä on aivan tosi paljon parempi, kun käännetään ne nuijat. Kyllä, siitä tulee atakki. Mulla oli semmoiset DV-pedaalit, jotka sitten hävis. Mä en tiedä, oliko ne menikö ne rikki vai miten. Sitten mä ostin uudet ja sitten ne meni jonnekin. Allu oli lainannut niitä. Ja jossakin sessiossa mä en ikinä saanut takaisin. Mä sain sen välikappaleen takaisin. Nyt mä vieläkin metsästän niitä. Mutta mulla on edelleenkin sen ensimmäisen pedaalin, ne nuijat käytössä. Ne on tossa, näkyy tuossa. Ja joskus muistan, että sinun arvioitiin, että kuinka monta miljoonaa iskua niillä oli jo silloin tyyliin niin kuin 2000-luvun alkuun mennessä polkastu. Niin paljon mittarissa nyt. En tiedä. Niitä on paljon. Mutta toi oli hauska mä en muistanut, että tässä oli tällainen, että miten maailman vaikein asia voi tollanenkin. Mutta tässäkin löytyi tälleen niin kuin vahingossa, mikä on ihan siis, näinhän niitä tapahtuu. Kyllä, hämmentävän sattuman kautta ja siis se jotenkin, sehän tekee sen pasarisoundin ihan siis fantastisen kuuloiseksi. Ja jos et ole koittanut, niin kannattaa ehdottomasti testata. Eli käännät ne nuijat vaan silleen sivuttaen, että ei huopa, vaan se muoviosa lätsähtää kalvoon, niin kyllä päästään sinne askel oikeaan suuntaan pasarisoundissa. Kyllä. Joo, mä joskus vielä
mä muistan, kun me kokeiltiin näitä tällaisia erilaisia kikkoja, että miten saataisiin semmoista niin kuin hyvää atakkia. Ja sitten mä muistan, kun olitko sä kertonut jotenkin, että Panteran rumpali oli käyttänyt jotain kolikkoa. No sitten me teipattiin semmoinen saatana joku 2 euron kolikko, ei se olikohan silloin euroja. Ehkä 5 markan. 5 markan kolikko sinne. Ja, no se oli muuten hyvä, mutta se liimapinta rupesi siitä teipistä niin kuin kulumaan, tai se pinta, ja sitten sieltä rupesi tulemaan se liimapinta esiin. No ne ei juttu ne nuijat kiinni. Ja sitten soittamisesta yhtään mitään. Mä olin silleen, että ei vittu, mutta se nuija oli ihan liimassa ja revin ne pois siellä kesken keikan. Ja aina kun polkas sinne, niin se jäi siihen kalvoon kiinni. Ja sitten joku tällainen, ei hittoa, toi kokeilu ei ollut hyvä. Vaikka silloin oli kaunis ajatus oli siinä taustalla. No ihan mahtavia tommoset niinku testailut ja muut. Ja, sen jälkeen sitten me tehtiin Hatebreeder-albumi, eli teidän kakkosalbumi, ja siinä päätettiin, että nyt tehdään asiat ihan eri tavalla. Otettiin klikki käyttöön, minkä miltei pakotin sinut soittamaan klikkiä ja pyydän sitä nöyrästi anteeksi, koska nykyään me taas on palannut siihen klikittömään soittoon, mutta me kyllä pidetään huoli siitä, että sitten ei tule semmoisia kosketinsoitin ongelmia, mitä sitten silloin tuli. Ja muistatko niistä sessioista mitään? Tämä oli myös itse asiassa kylmää aikaa. Ne alkoi joulukuun alussa 98, kun se nyt sitten oli. Joo, se oli hirveän... Mä olin siis vikaa vuotta lukiossa ja mulla oli ihan sikana siinä hommaa. Just tää levy ja sitten oli kirjoitukset, oli tulos 2 kuukauden päästä ja sitten jotain. Mä just kävin läpi näitä mun kaverin kanssa ja sitten oli jotain ajokorttia ja kaikkea. Kaikki oli tälleen päällekkäin. Mutta sitten me tultiin sinne tosiaan sinne Astialle, sinne Koulukadulle. Ja tietenkin, siis mä olin ihan stressissä, mutta ne sessiot oli niinku, että nyt tästä pitää tulla niinku, ei yhtään virheitä ja kaikki oli semmoista niinku ihan älytöntä. Ja sitten semmoisen hauska, mä muistan, kun me nauhoitettiin sitä Downfallia. Ja sitten sit mä olin silleen, että vittu mä en saa menee tätä, tää on niin saamarin nopea. Ja sitten että eikö tätä niinku voisi vähän niinku hidastaa, että mä en niinku saa menee tätä mitenkään, että se on niinku, ja sitten ne päivät oli tosi pitkiä. Hän niinku, siis oli jotain aloitettu 10 aikaa ja sitten aloitettiin tekemään tätä kappaletta joskus 8 illalla. Sillä niinku ei mitään järkeä. Sitten mä oon menossa saada sitä, että vittu, että laitetaan tätä nyt vähän alaspäin. Sitten Allu oli silleen, että se tempo oli 200. Sitten se oli silleen, että 199. Ota tai jätä. Mä olin silleen, että vittu, se on pakko ottaa. Ja sitten oli ihan vitsi siitä 199. Olihan se paljon hitaampi kuitenkin. Oli joo. Käytännössä niin kuin mitään. Mutta se oli joo, mä muistan vaan, että siis eihän mä ollut vielä silloin niin mitenkään, siis mä olin 18. Kyllä, 18-19 jotain. Jotain tämmöistä. Vai 19, niin. Ja en mä ollut semmonen niinku, vielä niinku, en mä ollut niinku ammatti-metal-rumpali, joka oli soittanut tämmöistä musaa. Mutta totta kai me oltiin treenattu paljon ja tälleen, mutta se niinku tuotti vaikeuksia. Ja olihan siinä muitakin tämmöisiä nopeita biisejä. Kyllä. Ja muutenkin se oli ihan siis hirveän kunnianhimoinen levy. Ja sitten emme tee virheitä elämässä, emmekä musiikissa. Ja magneettinauhalle jälleen äänitettiin, eli asia, että ei paljon korjailla, vaan että se mikä sieltä tulee, niin se sinne sitten jää. Joo, kyllä. Ja sit mä muistan semmoisen jutun, että siinä oli niinku, silloin mä niinku rupesin ensimmäisen kerran tämän levyn aikana, mulla tuli semmoinen joku, vinksahti jotenkin päässä, että kun rumpalina mun pitää soittaa ihan ensimmäisenä rummut sisällä, että kukaan muu pääsee tekemään mitään.
Niin sitten siinä oli, niin kuin siitä tuli stressiä. Vielä, aivan niin painetta joka suunnasta. Niin. Ja sitten mä muistan, kun Ale ja Allu ne oli se jossain hotellihuoneessa, poltteli tupakkaa ja katteli jotain musavideoita. Ja no eikö se nyt mene sillä? No ei se mene. Ja sitten oli, kun sieltä tulee koko ajan semmoista kuumotusta. Ja sitten mä muistan, että me tehtiin joku semmoinen, että yksi päivä mä sitten jotenkin sovittiin, että Allu ja Ale rupeaa laittaa kitaroita niin kuin niitä soundein kuosiin, että ne niin kuin äänittelee vähän jotain. Ja sitten mä jotenkin ehkä saatoin nukkua pidemmät yöunet tai joku tämmönen. Niin sitten oli ihan niin kuin uusi ihminen. Joku tämmöisen jutun mä muistan. Kumma juttu. Joo, että sai nukkua pidempään ja kun jotkut 7 tunnin yöunet 16 tunnin työpäivän jälkeen. Ja mut joo, se oli semmonen se oli. Mut kunnianhimoinen levy, mutta tulipahan tehtyä. Ja aika ärhäkkää on toiminta, koska siis ei ole kauan aikaa sitten, kun kuuntelin koko albumin läpi, niin hämmentävä. Se on niin kuin salama pullossa. Se jotenkin pursua, se energisyys ja se vaaran tunne, mikä siinä, toki ekan levylläkin on vaaran tunne, että se on vähän toisenlainen vaaran tunne, että siinä niin kuin ollaan jo ihan siinä, että nyt keikahtaa ihan just. Tuolla levyllä kasassa. Kyllä, tuossa niin se skarppius vietiin sfääriin ja se, että joka asia niin kuin, sietoit aivan hämmentäviä, niin kuin, minä muistan, että juttelit, että olit hakenut vaikutteita lattarimusiikista ja tuonut niin semmoisia lattarirytmejä sinun soittoon, joka kuitenkin on heavy metal soittoa, mikä jotenkin niin kuin kombinaationa on semmoinen, että mitä ihmettä, eihän se nyt näin voi olla. Ja se oli yksi mun mielestä just niistä jutuista, että sekoittaa aivan eri genrejä. Joo, kun yrittää selittää jollekin, että se ei niin kuin, eihän niitä voi suoraan ottaa mitenkään, niin. Vaan se vaan niin kuin, se on sitten mennyt jonnekin semmoiselle niin kuin asteelle, tai se menee semmoiselle asteelle, mitä ei niin kuin voi ihan maalikolle vaan selittää, että kun joku puhuu jostain unkarilaisista, jostakin kansansävelistä ja sitten niitä tuolla heavy metalliin, niin näin se vaan on, että näin tehdään. Ja sitten kun niitä ruvetaan vertaamaan, niin sit se, niin kuin, sieltä ne löytyy, mutta kyllähän toi kuulostaa silleen aika oudolta. Mikä on erinomaista, koska se on ehkä jopa osa sitä juttua just niin kuin sen ekan albumin kohdalla, että ajateltiin, että se on liian pläkkistä melodisen metallin dikkareille ja liian melodista pläkkisdikkareille ja sitten yhtäkkiä se iski just siihen oikeaan saumaan ja me oltiin ihan varmoja, että se ei tule koskaan menestymään. Niin samalla tavalla tossa, että kun se tuot periaatteessa niin kuin heavy metal rummutusta, mutta silleen, että siinä on tietty vivahde, jotkut tietyt kaikkia niin kuin pieniä symbaalijuttuja, pieniä jotain fillit ei olekaan sitä ihan niin kuin vaan jotain aivan muuta. Just siinä tulee just se, että se on heti niin kuin, että mitä tämä on. Se on helppo kuunnella ja silleen, että se ei niin kuin karkota kuulijoita, mutta se antaa semmoisen tosi omaleimaisen, semmoisen spesiaalin fiiliksen sinne. Joo, ja se on semmoisessa pienessä yksityiskoodissa, että niitä pitää niinku ajatuksella kuunnella ja vähän niinku etsiä. Tietenkin jo ammattilainen sen nyt ehkä kuuleekin, mutta joo, just näin. Et se on silleen, että mitä tässä niinku just tapahtui. Et Allulla oli sama juttu, että se toi niitä semmoisia tosi hämäriä ja Janne tietenkin tosi hämäriä jotain juoksutuksia, mitkä niinku sopii vaan hirveän hienosti kaikkiin niihin juttuihin, mutta niissä oli jotain omaleimasta. Juuri näin, että ei ollut mitään perussysteemiä, vaan päinvastoin, että siellä oli aina se tietynlainen outous tai sellainen joku kyllä. Koukku mukana. Joo. Ja kyllä mä muistan se, että just esimerkiksi se Warheartia, että mikä alkaa niin jollain bassolla. Ja mä muistan, kun me tehtiin niitä kappaleita, että vittu, että tää on nyt jotain semmoista, tää pitää niin kuin näyttää maailmalle. Kyllä. Ja sitten ne oli aina, kun meni treeneistä himaan bussissa, niin nyt vaan kelaili ihan niin kuin mietti sitä soittamista ja kaikkea. Ja sitten tavallaan niin kuin, ikään kuin mielikuva treenasi sitä koko ajan ja meni nukkumaan, niin sitten vaan niin kuin mielikuvissa niin kuin treenasi. Ja sit se oli hämmentävää, että kun mielessä meni jotain kappaletta läpi, mitä oli just käynyt treenaamassa, että miten tämä nyt menikään ja tälleen. Ja sitten
meni sitä kappaletta läpi, niin sitten teki vaikka virheen mielessä. Sillä, että mun on pakko aloittaa, että mä en vieläkään, se ei ollut silloin mielessä, se ei ollut niin kuin oikein. Kyllä. Niin en mä olisi soittanut sitä myöskään. Juuri näin, koska se menee mielessä väärin, niin se menee myös sitten oikeasti. Niin. Ja se oli mun mielestä jotenkin mä olin itse niin kuin hämmennyt niistä mun omista mielikuvaharjoittelustakin, että miten tälleenkin voi käydä. Sanoitko, tai kävitkö äsken sanomaan, että sitten se joudut aloittaa aina alusta? Joo, olin, joo. Eli sitten mä vaan niin menin niin monta kertaa sen kappaleen läpi, että se meni mun mielikuvissa niin kuin oikein. Juuri näin. Tuossa eräs rumpali jutteli minulle, että hän on inspiroitunut näistä meikäläisen jutuista, mitä kirjoitan paljon nettiin kaikkia ja suosittelen, että niinku just biisit soitetaan alusta loppuun, eikä sille ei pätkissä. Ja hän sitten oli sanonut, että kun he jotain rässiä soittaa, että jollekin toiselle rumpalille hän oli kertonut, että hän aina sitten äänityksessä otti sen alusta, että hän ei ottanut. Toinen ihmetteli, että miksi et soittanut osa kerrallaan, että hän aina soittaa osa kerrallaan. Mutta kun se mennään silleen niin kuin alusta loppuun, niin sä oot jossain kohtaa tosi väsynyt, sä oot jossain kohtaa ihan pinnistelet, että selviät sinne loppuun asti. Ja se on just se juttu, koska jos soittaa joka osan tavallaan freesillä energialla, niin silloinhan se tulee vähän hajutonta ja mautonta, koska se vaaran tunne on mielestäni, se tulee sitten soittamisesta eikä muusta. Joo, just näin. Että se, sulla on niin kuin, saattaa mennä just säkeistö ja kertosäe molemmilla kerroilla eri tavalla. Vaikka sä soittaisit sen saman jutun, niin sit siellä kuuluu se ikään kuin se sun pinnistely ja kaikki tämmöinen, niin se on mun mielestä nimenomaan se kuuluu siihen, tai sen pitääkin kuulua sieltä levyltäkin. Kyllä. Et mullakin oli just tätä, että alusta loppuun on hyvä mennä ja sitä kyllä suosittelen. Ja se on semmoinen koulu, mikä silloin käytiin, niin se on jeesannut ihan valtavasti. Ja, pysytään vielä ihan pieni hetki siellä Koulukadun studiolla. Minulla on tämmöinen erikoismuistikuva. En tiedä, sanoiko sinulle Dire Straitsin livekeikka Koulukadulla mitään? Tämä ei ollut Hatebreeder-sessiossa, tämä oli myöhemmin. Me tehtiin jotain singleä tai coveria tai muuta. Ja minä jäin jotain äänittämään, oletettavasti joko Aleksandria tai Henkkaa, ehkä Henkkaa. Jäin äänittää, kaikki muut lähti baariin. Ja sitten jostain syystä minä olin ottanut kanssa makuupussin mukaan ja sitten yövyin siellä studion kylmällä lattialla. Ja työ kun tulitte baarista, me oltiin jo nukkumassa, kun te tulitte baarista, niin sitten minulla on semmoinen muistikuva, että baarista tullut porukka laittoi CD-levyltä soimaan Dire Straitsin live-keikan ja sitten työ esiinnyitte. Kuka siinä oli minun nukkumassa, oletan, että se oli Henkka, se saattoi olla siellä myös, mutta luultavasti Henkka. Ja me oltiin siellä makuupussissa ja sitten minä muistan, että Aleksi Laiho istui minun rintakehän päällä haara-asennossa ja soitti ilmakitaraa Dire Straitsin mukaan. Ja sitten Henkka siinä vieressä oli silleen, että oikein kiva, joo kiitos tosi paljon, tämä on oikein ihanaa, kiitos paljon. Ja sitten hirveän ystävällisesti yritti, että voitteko nyt oikeasti pistää musiikin pois. Ja siinä sitten monta biisiä saatiin nauttia livenä Dire Straitsia ilmakitaroinnilla. No mä en muista, olenko mä tossa, koska jos mä oon ollut siellä baarissa, niin voi olla, että jos me ollaan tuossa kunnassa oltu, niin se on mennyt muutakin ohi. Mutta sen mä muistan, että siellä oli muusikko jos toinen lattialla nukkumassa makuupussissa. Ja milloin ihan nukkumassa ja milloin jostain muusta syystä. Niin, aivan, ja siis just näin. Musta tuo kuvaa sitä veikeetä, sellaista kujeilevaa, sellaista tavallaan harmitonta ja hirveän hyvän tahtoista ja hauskaa huumoria, mitä minun mielestä meillä oli ihan valtavasti. Et muistan jonkun bändin kanssa, kun lähdettiin keikkareissulle, mitä lähdin miksaamaan Laneetalla, lähdettiin sieltä, nappasi bändin kyytiin, niin 50 kilsaa oltiin menty, niin silloin eka bändi ja sen halusi ihan jo pois kyydistä, että hän ei edes tule keikalle, kun ne riitaantui. Kun taas sitten Children of Bodom -yhtyeen kanssa niin studiossa niin kuin keikoilla, niin ei siellä ollut mitään hässäkkää, että se niin kuin, alussa, kun saatiin ne kaikki palikat kohdalleen, että kaikki niin kuin ymmärrettiin, että miten tämä miten levynteko tapahtuu, miten keikkahommat tapahtuu, niin siellä oli hirveän vähän mitään ongelmia. Ja minä muistan vaan sen valtavan niin kuin lämmön tunteen ja semmoiset, että kaikki niin kuin oli siellä tekemässä kovinta heavy showta ikinä tai kovinta metallilättyä ikinä, mikä niin kuin jää historian kirjoihin, että se kaikki niin kuin tekee kaikkensa sen eteen ja hyvällä meiningillä. Joo, se oli silleen, että siellä narulla kuullaan siis todella kipakkaa tämmöistä niin kuin heavy niin, ihmisiä vihaavaa musiikkia. Sitten heti kun
painetaan stop-nappulaan, niin sitten alkaa ihan hirveä räkätys. Ja sitten, että se oli semmoista niinku, se oli vaan siinä, ja sitten oli se toinen minä. Ja sitten oli just tämmönen, että vähän kännissä heitetään tuommoista läppää ja tehdään tyhmyyksiä. Mutta se oli niinku just tämmönen kaveriporukka, koulu niinku kavereita, jotka teki tämmöistä hommaa. Ja se niinku muotoutui just siihen, niin kaikki oli vaan niinku sama-ikäisiä siinä ja tälleen. Niin ja ymmärsi sen, että nyt kun tehdään tätä juttua, niin tehdään tätä juttua ja sitten muut loppujen lopuksi se rupesi menemäänkin silleen, että muut lähtikin sitten sieltä. Antoi rauhan sille. Antoi rauhan. Se ei ollut silleen niin kuin enää silleen, niin kuin siellä niin joo, arvioidaan. Joo. Vittu, moukasit. Mutta niinku, siis tietenkin, jos mokas oikein huonosti ja silleen hassusti, niin sille piti nauraa. Sille piti nauraa. Minulla on tämmöinen muistikuva meidän ekoista keikoista, koska me lähdin myös sit aika aikaisessa vaiheessa teidän keikkoja miksaamaan. Siinä oli pieni hetki, milloin siellä oli keikkamyyjän toimesta toinen miksaaja ja sitten hetken kuluttua palasin takas matkaan ja äänitin niitä keikkoja C-kasetille. Mä oon aivan varma, että Astia-studion jostain kätköstä löytyy vielä teidän jotain keikkataltiointia C-kasetilla 90-luvun loppupuolelta. Niin muistan tämmöisen aika tylyhkönkin meiningin, että äänitin keikan C-kasetille, kun lähdettiin kotimatkalle. Ensimmäinen asia, mitä tehtiin, niin kasetti keikka-auton äänentoistojärjestelmää soimaan. Ja sitten sitä kuunneltiin sille, että tämä on aivan liian nopea. Ethän voi sanoa noin yleisölle, mitä tapahtuu tuossa kohtaa. Eli siis tavallaan tosi julmaa ja tylyä, mutta koin, että se niin kuin auttaa tosi nopeasti saamaan tietyt asiat kohdalleen, koska kun miksasin teidän keikkoja Kivihallissa, missä Sepolet 16 pasaria sillä 200 bpm tai 199 bpm tempolla niinkin hitaasti ja sitten pojat sahaa matalavireistä alaeetä ja basso pömpöttää ja kiippari vetää hirveän kovaa ja yksi mies karjuu, niin sehän on täyttä kaaosta. Ja se piti jollain tavalla saada se kaos sitten semmoiseen about siedettävään muotoon, niin me otettiin aina tämmöinen instant feedback, eli heti siitä keikan jälkeen ja koen niin, että se niin tyyliin, sitten se alkoi rauhoittaa keikkatempoja. Tuliko ehkä jossain vaiheessa tuli se välkkyvalo, klikki siihen viereen alkutempoiksi tai joku tällainen, koska keikka-adrenaliini kun on, niin sehän lähtee ihan lapasesta. Juuri näin. Se mikä on 120, niin se on helposti 140. Niin, just, ja varsinkin just tollaisissa tempoissa. Mutta mä muistan vaan semmoisen, että mikä säilyi vielä tosi pitkääkin, että se, vaikka sen kattoi sen ekan niin kun tempon siitä, niin kyllä se siitä sitten aina vähän lähti. Joo, se oli semmoinen, että oli hirveä hätääni joka paikkaan. Ja sitten siinä oli vielä semmoinen, että Allu inhosi niitä kappaleiden välejä. Et se jotenkin, se ei niin kun kokenut itseään, niin kun se ei löytänyt semmoista paikkaa, missä se voisi olla niin kun rauhassa. Niin se oli aina hirveä hoputus. Heti uuttamaan. Joo, että mitä sä nyt teet? Anna mä nyt juo joskus. Pakko ottaa pieni huikka, kun muuten lähtee taju. Joo, lähtee taju tässä näin. Mutta silleen, niin kuin, että se ei tietenkään sitten ehkä sattunut ymmärtää sitä, että hän oli lopettanut kappaleen jo ennen kuin mä olin niin kuin sitten, oli poistunut siitä. Mutta niin kuin joku tämmöinen, mutta sillä oli niin kuin Allulla oli hirveän kiire aina. Ja siihen se niin kuin varmaan sitten tulikin, että se niin kuin tavallaan sieltä tuli se ihmekohkaus ja tällainen. Mutta sitten ehkä just nämä auttoi siihen, että niin kuin Alluakin tajuumaan sen, että okei, joo, ehkä tää menee pikkasen niin kuin yli. Just nämä nopeudet ja tälleen. Kyllä. Mutta joo, kyllä mä niin kuin hämärästi muistan, että tämmöisiä juttuja oli, että just varsinkin ton tempon kanssa. Kyllä. Aiheesta Aleksi, keskustellaan hetki hänestä, eli minkälaisena siellä niin päällimmäisenä muistat Aleksin? Minulle hän on semmoinen niin ilonpitäjä, tosi sukkelia sutkautuksia sanova kaveri, semmoinen niin kuin, minkä huumoritaju minä ole tavannut kenelläkään muulla ihmisellä. Joo, se oli tommonen, siis niin kuin hänen ytimeensä oli juuri toi tommonen niin kuin älytön läpänheittäjä ja
huumorimies niin kuin henkeä ja vereä ja semmoinen niin kuin, oli hyvä niin kuin tämmöinen tilannetaju ja kaikkea. Et se, ja se oli niin kuin se kantoi pitkälle ja se oli niin kuin, se just se, siellä niin kuin ihan loppuvaiheessakin sitten aina välillä niin kuin sieltä tuli se, kun alulla oli niitä alkoholiongelmia, mutta sitten jossain vaiheessa se lopetti. Mulla oli semmoinen periodi, kun hän ei niinku juonut, niin sitten sieltä yhtäkkiä tuli taas se sama vanha Allu, ja se oli silleen, että katsottiin, että mitä hittoa, että on ollut taas hauskaa. Joka oli niinku semmoinen, niinku, sitten tuli niinku taas se niinku, tavallaan silleen, niinku siihen joukkoon, tuli semmoinen hyvä fiilis taas. Et se oli niinku, kyllä Allulla oli hirveän iso, niinku, mä en puhu pelkästään niinku sen, tämä niinku muusikko minästä, vaan siitä ihan niinku se niinku hauska pitää, mikä oli meidän kaveri. Niinku ikään kuin. Niin se oli just niin kuin sanoit, että oli vitsikäs kaveri. Ja välillä ihan sairaan ärsyttävä. Just sen takia, kun se vaan niinku oli vaikea niinku, no, mutta huikea. Esimerkiksi niin kuin, hyvä esimerkki siitä, että millä tavalla niin kuin Aleksi Laihon, miten sillä leikkasi asiat. Silloin kun me lähdettiin tekemään paljon keikkoja ja esimerkiksi kerättiin vaikka ulkomaita silloin 90-luvun lopussa, 2000-luvun alussa ja ei ollut kännyköitä juurikaan. Ja sitten mehän usein leikittiin siellä. Eli siis kyllä, rankkaa heavy metal -yhtye, me leikittiin arvausleikkiä, eli yksi aattelee joko asiaa tai henkilöä, ja sitten muiden pitää arvata se. Ja siihen saa vastata vaan kyllä tai ei. Ja minä muistan tosi elävästi sen, että jos se oli henkilö, niin Aleksi Laihon seuraava kysymys siitä oli, että jos se astuisi tähän huoneeseen just nyt, niin hyppäisikö mä tuohon pöydälle ja huutoisin wow! Eli siis niin kun, tuo rajaa aika silleen niin kuin pieneen porukkaan ne ihmiset. Ja tuo oli hän aina kysyi tuon kysymyksen. Joo. Ja monelle on kertonut sitä, että ensinnäkin tämän esimerkin siitä, ja sitten se, että oliko toi soolo niin hyvä, että sä haluaisit hypätä, kun oot kuullut sen nyt, niin haluaisit hypätä tuohon pöydälle ja huutaa tolleen niin kuin aivan fiiliksissä. Jos ei ollut, niin otetaanko uudestaan. Eli se, että otettaisiin se niin kuin, jopa niin kuin elämän ohjeeksi tavallaan toi suhtautuminen siihen, että miksi tehdä keskinkertaisesti, kun voisi tehdä tolleen. Joo, ja siis musta oli jotenkin tosi nerokas toi hänen lähestymiskulma siihen, koska se on niin kourallinen ihmisiä, millä tolleen saattaisi käydä. Joo. Moni luuli, että Allu oli semmoinen hirveän vakava ja semmoinen, että uskaltaako sille puhua tälleen. Ja mitä sille pitää mennä puhumaan ja kaikkea. Niin ei se kyllä tavallaan siis niin paljon kuin se rakasti kitaransoittoa, niin ei se oikein baarissa jaksanut kitaransoitosta puhua. Että se oli niin kuin kaikkea muuta. Että se oli niin kuin, kyllä se tavallaan se vakavuus jäi sitten ehkä just niihin lyriikoihin tai esiintymiseen tai tälleen. Että se oli sitten muu aika oli niin kuin ihan semmoista niin kuin läpäheittoa. Kunnon hassuttelua. Kunnon hassuttelua, joo. Moni on niinku saanut niinku ja siis ymmärrettävästi, siis ihan todella inhimillistä, että kun katsoo vaan niitä kuvia, missä Allu on ja veri valuu ja on kädet täynnä nirhaumia, niin totta kai sit saa semmoisen kuvan, että kyllä. Ei tolle uskalla mennä puhumaan, mutta niinku todellisuudessa hän oli aika lupsakka kaveri. Joo, kyllä se oli just näin. Mikä on sinulle lämpimin muisto Aleksista? Joo, on. Kyllä varmaan niitä kun ollaan oltu niin kuin yläasteella, ehkä skeittailtu tai käyty jossakin dokaamassa ja poltettu tupakkaa. Jotain tämmöistä, niin kuin, ehkä joku tämmöinen perjantai. Ja siis mä tykkäsin hirveästi siitä, että me otettiin joku, mun pakko kertoa yksi semmoinen, kun oli siellä Mankkaalle, missä se asui, niin siellä oli yksi semmoinen videovuokraama. Ja sieltä me käytiin aina joskus perjantai-lauantai-iltaisin vuokraamassa joku leffa, sitten me mentiin katsomaan sitä.
Ja alulla oli hirveän vaikea silleen, se piti aika huonosti huolta niistä niinku vuokraamon leffoista. Mä muistan, kun mä kerran menin sinne yksin sinne vuokraamoon, niin sitten se kaveri oli silleen, että, että jos sä sitä Laihonpoikaa näet, niin sano sille, että palauttaa ne VHS. Me käytiin sitten kuitenkin tässä samassa paikassa siellä Mankkaalla, käytiin hakemaan leffoja ja jotain B-luokan kauhuleffoja. Jos me poltettiin tupakkaa, matkalla käveltiin Allulle ja sitten puhuttiin näitä, aina jotain musiikkiin liittyvää tai jotain. Ja sitten me mentiin katsoa niitä leffoja. Varmaan joku tämmönen on ehkä mulle semmonen niinku, se oli niinku sitä Allua itseään. Kyllä, ja leffathan oli niinku, ei vain hänelle, vaan meille kaikille hyvin lähellä sydäntä. Et muistan sen, että me katsottiin tosi paljon leffoja, ja sehän pysyi teillä ihan loppuun asti, että Aleksilla Seinfeld pyöri siellä, ja kaikki nämä Big Lebowskit on katsottu niin moneen kertaan, ja Top Secretit, ja etenkin Amadeus, mitä se on pakko mainita siinä, koska se oli valtava inspiraatio. Ja meidän miettii sitä, että tuliko Amadeus, jos Shining-demon aikaan, koska minulla on semmoinen muistikuva, että minun VHS-kokoelma oli siellä studiolla käytettävissä, että minulla on semmoinen muistikuva, että se olisi silloin siellä pyörinyt, joku oli ehkä nähnyt sen aikaisemmin tai jotenkin se niin kuin lähti siellä pyörimään ja sitten se oli antanut jotain vähän vaikutetta sitten. Varmasti oli näin. Ja mä muistan, sulla oli niitä semmoisia puuvärisiä kirjahyllyjä siellä, missä oli just tällä tavalla, kaiken näköistä tavaraa. Siellä oli kirjoja ja sitten yksittäisiä leffoja. Niin varmaan just johonkin niihin aikoihin se alkoi. Kyllä. Kun me ruvettiin sitä Amadeusta katsomaan. Ja olisiko ollut niin, että Ale oli nähnyt se ja sanoi, että tämä on ihan sikahyvä leffa. Ja sitten kaikki muut oli varmaan silleen, että eihän tuommoista nyt voi katsoa, mikä tämä nyt oikein on. Niin, tämä on jotain klassista paskaa. Ei voi tollaista katsota. Mutta sitten totuus olikin toinen. Ja sit, valtava inspiraation lähde kaikin puolin. Ja joo, onhan se aika vakava elokuva suurmiehestä. Ja, mutta näitä leffoja, mä muistan semmoisenkin, että meillä oli tämmönen minä Henkka ja Allu, meillä oli Jenkeissä semmoinen, me yritettiin pitää semmoista klassikko-leffa-iltamaa ja siihen sitten jokainen valitsi aina vuorotellen yhden leffan. Ja sitten mä muistan, kun mä yritin katsoa sitten jotain tämmöisiä itä-eurooppalaista taideelokuvaa, mutta joku tämmöinen sukellus, ei ollut sukellusveneen elokuva, mutta joku tämmöinen 50-luvun, 40-50-luvun taideelokuva. Ja sitten, että nyt laitetaan tää ja sitä Allu oli silleen, se ei sanonut sanaakaan, se katsoi sen leffan, se ei kestänyt kauan. Ja sitten se oli niin kuin jotenkin, että hän niin kuin tyytyi siihen kohtaloon, että nyt katsotaan klassikkoelokuva ja sitten seuraavana iltana oli Die Hard. Mä sanoin, että tää on klassikko. Ja se oli mun mielestä kans klassikko. Ja mutta tää oli tämmöistä, että mä yritin saada niitä vähän katsoa näitä tällaisia, mutta sitten mä myös hyväksyin sen, että oli myös tämä Die Hard, mikä oli ihan helvetin hyvä leffa. Die Hard, siitä on pakko mainita siihen liittyen. Me oltiin 2001 Etelä-Amerikan kiertueella Machete Up Your Ass oli kiertueen nimi. Se oli Follow the Reaper-levyn rundi. Ja me oltiin Chilessä ja Chilestä oltiin menossa Brasiliaan. Chilen jälkimmäinen keikka. Koko se hotellin kerros oli varattu meille. Ne oli ollut fiksuja siellä. Ne ajattelivat, että nyt kun tulee niinku rokkarit paikalle, niin pidetään sitten silleen, että muita oikeita ihmisiä ei lasketa tähän kerrokseen. Muistatko, mitkä bileet meillä siellä oli? Se liittyy Die Hardiin. Kaikki, sinne tuli jotain paikallisia promottorit ja jotain paikallisia bändejä. Minulla on sellainen muistikuva, että se oli Aleksin idea, että nyt kaikki joutuu olemaan Bruce Willisinä. Ja sinne kun tuli hissillä siihen kerrokseen, niin siinä ei ollut mitään muuta kuin kenkiä ja sukkia, koska kaikki joutui riisumaan kengät ja sukat pois. Se oli ainoa semmoinen, että sillä ehdolla tänne pääsee. Joo, siis piti olla Bruce Willisinä, eli ottaa niinku sukat pois. Die Hard-tyyliin. Ja onneksi siellä nyt ei sentään ollut mitään lasisirpaleita. Mutta joo, mä muistan, oliko se semmoinen kerros, missä oli avoin
semmoinen joku väliosa vai nyt mä saatan sekoittaa jonkin muuhun. Se oli tosi iso se kerros sille, siellä ei ollut mitään muita. En muista olisi niin kuin kaikki ovet auki vai että me saatiin olla ihan vapaasti siellä. Siellä oli tosi paljon porukkaa. Joo, okei. Joo. Hurjaa. Siis vitsi miten siistiä tommonenkin, että nyt kaikki on Bruce Willisinä. Ja sit ei se liittynyt mihinkään muuhun ja sit se oli tosi hauskaa. Ja silleen, että ei saa tulla, nyt pitää ottaa ekana sukat pois. Mutta tuo kuvastaa sitä ilon pitämistä ja sellaista hassuttelua, mitä meillä oli. Joo, ja sitten meillä, tästä nyt, tää vähän poukkoa, mutta meillä on myös semmoinen sääntö meidän väkkärillä, että jos siellä oli vaikka yksi suihku, niin kuka oli eka alasti, niin pääsi ensimmäisenä suihkuun. No sitten tämä meni, näistä hisseistä tuli vaan mieleen, kun sitten Jenkeissä oli niin, että kun siellä ei ollut päkkärillä, tai Venueella ei ollut siis suihku ollenkaan, niin ne joutui sitten ottamaan yhden hotellihuoneen meille. Että siellä sai sitten käydä suihkussa jokainen vuorollaan. No sitten mä muistan, kun minä ja Henkka mentiin sinne hississä oltiin, niin molemmat oli alasti siellä, kun ovi avautui siihen meidän kerrokseen. Toivottiin vaan, että kukaan ei vaan tuu sieltä. Sitten me ollaan molemmat siellä, vaatteet on myyty siinä lattialla. Mutta se voi olla, että se, jolla oli avain pääsi sinne ensimmäisenä sen suihkuun. Mutta joo, siis nämä oli tämmöisiä, ja siis kaikki osallistuivat tähän. Sitten se oli vaan niinku, ja mä muistan, kun yksi kerta Allu se vaan päätti, että hän menee niinku, hän oli tapana mennä niinku ennen keikkaa suihkuun tosi usein, että niinku on letti hyvän näköinen ja on siinä niinku frontmanina ja ymmärrän silleen. Mutta sitten kerran se päätti, että tuli niinku niin kuuma keikka ja avasi vyön, housut tipahti siihen ja se oli valmis. Kenelläkään ollut mitään arpaa enää siihen. Mä en tiedä mitä sillä oli niissä taskuissa, mutta ne housut tipahti niinku silleen, että se oli niinku, mitä hittoa tapahtui. Mut joo, tämmösiä. Tää oli meidän tapa. Puhutaan pieni hetki Hate Crew Death Roll-albumista. Joo. Eli teidän 4. albumi, välissä kävitte Abbey-studiolla työstämässä Follow the Reaperin ja sitten 2002 Vakkenin keikan jälkeen kokoonnuttiin Astia-studiolla ja ruvettiin tekemään sitten vielä aiemmasta 3 levystä viisastuneena silleen niin kuin kovinta heavy-levyä ikinä. Muistan, että siitä kovasti puhuttiin tuolla nimellä ja minä halusin, oma agenda oli se, että minä halusin tuoda sinne vielä enemmän sitä vaaran tunnetta, mutta ei sen ekan albumin tyyppistä, että mennään tietyllä tavalla etkellä, vaan se, että se soitto on todella tiukkaa ja silti siinä on se teidän live-energia, mikä oli lähtenyt siinä vaiheessa niin kuin kasvamaan ihan huikeaseen sfääriin. Minä halusin sen taltioida sille albumille. Mitkä sinun muistikuvat on Hate Crew Death Rollista? Joo, mä muistan, että ne kappaleet, niitä hiottiin ihan, siis mä niin kuin treenasin niitä aivan hulluna. Siis jokaista lähtöä aina jokaisen biisin, niin se oli vaikeita kappaleita, mitkä lähtee niin kuin suoraan poljentaa. Ja niitä mä niin kuin treenasin ja silleen, että ne menee alusta loppuun niin kuin tip-top. Ja sitten mä muistan semmoista, kun päästiin sinne studiolle ja sitten myös mä muistan sitä, että kitara-soundeja mietittiin ihan uudella tavalla. Siinä haluttiin semmoinen niin kuin oikein valli. Kyllä. Ja se oli niin kuin semmoinen, mistä muistan, että sitä niin kuin, siitä keskusteltiin aika paljon. Ja, että olihan niin kuin kitarasoundi aina tärkeä, mutta nyt se oli semmoinen, että siitä piti saada sellainen heavy, tosi heavy, että se niin kuin jo vaikka rummut olisi ottanut pois, niin se olisi jo niin kuin kantanut. Kyllä, itsessään. Niin kuin itsessään. Niin siihen vielä rummut päälle, niin jumakauta. Niin, mutta muistan vaan, että niitä kokeiltiin niin kuin erilaisia. Ja niitä niin kuin, myös kun oli jo ensimmäiset niin kuin rummut nauhoitettu, niin sitten niin mun mielestä, oliko sulla niin kuin verrokkikaappeja tai jotenkin? Joo, oli useita eri. Joo, ja sitten jotenkin tälleen, mä muistan vaan, että siinä niin kuin käytiin läpi sitä tosi paljon.
Corruption Inc.-yhtyeen Amin, se pieni Marshallikaappi, kun yleensä on 12-tuumaisia 4 elementtiä, niin tämä oli niin 4 kertaa 10-tuumainen elementti, eli semmoinen tosi paljon pienempi. Sitä käytettiin moneen biisiin, koska jostain syystä se tuntui napakammalle. Ja muistan sen, että niistä 4 elementistä siinä albumisessiossa ainakin 2 korahti, eli ne meni sanoi sopimuksen irti. Ja sitten aina vaan vaihdettiin, että no siirretään nyt mikki tuohon vielä toimivaan ja mennään sillä. Mutta joo, siis, tämä oli niinku tämä ensimmäinen, kun rupeaa ihan niinku menee tuohon levyn ytimeen, niin tämmöinen mulla oli niinku tällainen niinku kitaroista ja tällaisesta siitä äänimaailmasta, niin tämmöinen muisto. Minä muistan rumpuäänityksistä sen, että Boredom Beats Terror alkaa levyllä rummuilla, mutta se ei alkanut siinä niin kuin ennen studion saapumista, vaan me mietittiin siukaa jotenkin sillä levyllä. Me koen, että sain aika paljon semmoista niin kuin, silleen, että niin kuin luottoa siinä, että ei tarvinnut enää niin kuin todistella, että hei, että tehkää oikeasti nyt näin, vaan että sieltä luotto oli kohdallaan. Niin minä halusin, että se on teidän Painkiller, mutta ei niin, että me kopioidaan Painkiller, vaan niin, että sitten keikalla se voit niinku vetää vaikka rumpusoolon ja siitä siirtyä tuohon Boredom Beats Terroriin, että se antaisi se rumpuintro samalla tavalla, kun se lähtee soimaan, niin heti tietää, mistä biisistä on kysymys. Joo, mä muistan, että sitä ei treenivaiheessa tietenkään ollut vielä, että se tuli vasta silloin studiossa se, ja sitten siellä oli semmoinen joku toinenkin, minkä joku rumpu, mä en muista mikä se kappaleen nimi on, mä ikinä muistan näitä kappaleita enää, niin siihen laitettiin semmoinen, just tuosta Painkillerista tuli mieleen, en muista sitä kappaletta, mikä laitettiin sinne, ja sitten me vaan niinku tehtiin tää, ja sitten kysyttiin Allu, että mitä sä olisit mieltä? Kyllä. Ja sitten no laitetaan. Se oli mun mielestä jotenkin miinusajalle. Että sitten jos se laittaa sen kappaleen, niin olikin, niin se ei tuu, vaan se lähtee siitä suoraan siitä. Joo, ja se oli niinku semmoinen joku juttu. Mutta just toi Boredom Beats Terror, sen mä muistan, että se tuli niinku lisänä siihen, mikä oli mun mielestä tosi makea juttu. Ja siitähän tuli ihan klassikko. Kyllä. Siis silleen, että se on just nimenomaan se, että kun se lähtee, niin kaikki tietää, mitä tapahtuu. En muista, onko sama biisi, jossain kappaleessa tulee joku kitarakiippari, semmoinen arpeggiohässäkkä. Minulla on myös semmoinen muistikuva, että me yhdessä ideoitiin semmoinen, että ennen kuin se arpeggio alkaa, niin sinun rumpufilli on soittaa se sama arpeggio rummuilla. Ja se niin introduussaat sen. Eli siellä oli paljon tämmöisiä niin ihan hämmentäviä ajatusjuttuja. Ja se on semmoinen, että kukaan ei, kun se kuuntelee, se ei niin bongaa sitä siitä, mutta myö tiedetään. Ja meille se oli merkityksellistä saada se, että eihän niin Jaska ja Janne sitä aloita, vaan siihen sen aloitat. Mm. Joo, mä muistan, että tällaisia aivan pähköhulluja juttuja sinne tehtiin. Ja sitten oli yksi semmoinen joku kappale, niin siinä loppuvaiheessa jonkun väliosan jälkeen lähtee joku aivan hirveä tonipyöritys, joka päättyy johonkin vaan iskuun ja siinä lähtee se niin seuraava osa, joku kertsi tai joku tämmöinen. Ja siis semmoista, niin kuin, mä en enää muista, mitä mä oon tehnyt siinä. Siis se on vaan niin hirveät pyöritystä ja käydään sitä niin kuin, tomeaa kaikkea läpi siinä. Mutta se oli niin kuin kaikki oli semmoista, että, joo, että mitä kitara tekee, kuunnellaan noin ja otetaan tuolta joku tällainen joku likki ja sitten tehdään sen niin kuin rummuilla ja tämmöistä me tehtiin tosi paljon. Sen mä muistan. Yksityiskohtiin kiinnitettiin aiempaa enemmän huomiota ja tavallaan kaikki instrumentit kommunikoi keskenään. Siellä oli paljon semmoista reagointia, että kun nyt tosta tapahtuu toi, niin me voidaan tarttua siihen ja tehdä tämmöistä. Joo, se oli niinku sit, tavallaan niinku jatsista, otetaan tämmöisiä niinku keskustelua. Kyllä. Et jos sä sanot näin, niin mä sanon sit näin. Kyllä sitä niinku, se oli, joo, tämän muistan tosi hyvin. Ja sitä niin kuin mun mielestä se niin kuin tuotettiin aika hyvin siihen. Se toimi kivasti ja sitten se niin kuin nosti seuraavalle levelille, koska sittenhän niin kuin, koen niin, että hommat lähti isolla. Joo, kyllä. Kyllä se on niin kuin moni on sanonut sitä, että se oli niin kuin semmoinen niin kuin, että nyt ylitettiin se joku tietty raja, että tosta pääsee maailmalle. Kyllä. Huikea albumi kaikin puolin ja senkin kuuntelin silloin itse asiassa, kun me oltiin Boredom Blue Moon -tapahtumassa
tuolla Kino Tapiolassa viime vuoden elokuussa juttelemassa tästä kyseisestä levystä, niin kuuntelin sen läpi ja aina tulee sama fiilis. Se on ihan sama, vaikka sen jopa kuuntelin Spotifysta, mitä en yleensä formaattina käytäkään, niin hengästynyt olo tulee. Joo. Et se jotenkin, siinä on jotain semmoista, että se ei anna yhtään armoa ja paiskotaan se koko albumi, vaikka siellä on Slovariakin välissä, niin se tulee niin jotenkin forsella, että sen jälkeen on vaan niin kuin, että tuntuu, että tankki on ajanut yli. Joo, ja vaikka siellä onkin se on ihan hyvä dynamiikka vaihtelua se, että siellä on se hidas kappale, mutta siinäkin on se tunnelma kyllä aika semmoinen kuristava. Kaikki muuta kuin hilpeä. Niin, ettei ei se siitä niin kuin, että sä voit ehkä vähän aikaa istuskella siinä, mutta kyllä sun pitää katsoa vähän ympärille, että voiko tässä niin kuin ihan rauhassa olla. Kyllä. Mikä on sun tärkein vinkki, minkä olet saanut Astia-studiolla tehdystä sessiosta? Tärkein vinkki. No kyllä varmaan se valmistautuminen on ihan. Eikä se ei, ja sen mä oon oppinut myös, että se ei ole pelkästään sitä, että sitä mä en niin itse myöskään tajunnut niin liikunnan tärkeyttä sen niin kuin treenaamisen, niin kuin sen instrumenttitreenaamisen ohella. Aivan. Se ei, niin kuin, että sen mä tajusin vasta just varmaan just sen HCDR:n aikoihin. Et siihen niin kuin varsinkin rumput on niin fyysinen, että siihen tarvii sitä voimaa. Kyllä. Että sitä ei voi niin, no ehkä nykypäivänä on hiplausta havaittavissa. Hiplausta on havaittavissa kyllä, mutta kyllä niin kuin rumpuja niin kuin voi mäiskeä ja se näyttääkin paljon paremmalta kuin niitä oikeasti hakataan. Joo, kyllä. Että kyllä niin kuin siihen niin kuin fysiikkaa kannattaa siihen niin kuin kannattaa kyllä käyttää aikaa ja just tämä niin kuin valmistautuminen. Kyllä. Minä en muista vuotta, mutta joskus me sinun kanssa puhuttiin, kerroit, että olit käynyt juuri lääkärissä ja lääkäri oli hämmästellyt, että oletko joku huippu-urheilija, kun sun pulssi oli ollut 38. Joo, kyllä. aika todella hurjaa. Joo, se liittyi siihen, että mä olin, me paljon heitettiin keikkoja ja sitten mä rakensin taloa ja aina kun oli rundit ohi, niin mä rupesin jatkoin rakentamista ja sitten oli paljon, varmaan sitten oli vielä, kävin lenkillä ja kaikkea ja sitten johonkin perustutkimuksiin piti sitten saada niin kuin A4 piti saada 4 sydämenlyöntiä ja sitten sitä ei tapahtunut ja sitten se ihmettä, että mikä sun pulssi niin kuin, tää oli jo joskus 9 aikaa aamulla. Ja sitten tämä hoitaja tietenkin siitä huolestui, että mikä tämä niinku juttu, että sulla on niinku, että sä oot kuitenkin jo liikkunut tästä, tullut tänne lääkärikeskukseen ja tälleen. Ja 38. Ja sitten sit mä joudun semmoiseen tutkimukseen, sydänlääkäri otti yhteyttä ja sitten mä sain semmoisen laitteen, millä tutkittiin vuorokausi sydämen sykettä ja sitten sieltä tuli sitten niinku raportti, että joo, ei ole mitään täällä, että sulla on varmaan, että sä varmaan niinku urheilet paljon ja taisin soittaakin sille ja sanoin, että joo, mä teen tällaista ja tällaista ja tällaista ja silleen, että okei, niin. No Lasse Virenillä oli 19. Et vielä on matkaa. Joo, vielä on matkaa. Mutta niinku, joo. Mutta joo, kannattaa siis liikunnasta kannattaa kyllä huolehtia ja tietenkin itsestä. Kyllä. Mikä on onko jäänyt jotain siltä ajalta, kun tehtiin keikkoja, siis miksi sen teidän keikkoja 97-2002 asti, niin onko siltä ajalta jäänyt joku sitten keikkoihin liittyvä semmoinen vinkki, mikä auttaa jotain keikka-asiaa? Joo. No mä sain yhden semmoisen, mulla oli paljon semmoisia niinku ranneongelmia keikoilla, niin sitten oli ihan semmoinen, että juon tarpeeksi nestettä ennen keikkaa. Mä otin vaan sen, että se 1,5 litraa. Ja siis mä en muista kuka tämän mulle sanoi, että joo, että
se niinku nestetankkaus. Ja sitten venyttelet vaan niinku käsivarsia, ranteita ja kaikkea. Se on niinku, ja sitten jos sä pystyt yhtään lämmittelemään, naputtelemaan jotenkin, niin sä et lähde niinku ihan nollasta. Kyllä. Niin ihan tämmöiset niinku. Tavallaan perusasia, mutta se mikä välillä saattaa unohtua ja sitten kun sen ottaa haltuun, niin yhtäkkiä elämä helpottuu. Joo, ja sitten siitä tulee rutiini, niin sitten sä käytät sen puoli tuntia, mitä se nyt sitten onkaan siihen ja sitten niinku tavallaan nämä rutiinit tuo sitten niinku semmoista jo varmuutta ja turvaakin. Kyllä. Et sitten kun sä oot muistat, että sä oot nää tehnyt, niin sulla on varmempi olo mennä sitten sinne lavalle. Kyllä. Hei, hyvin yksinkertaisesti. Erittäin paljon kiitoksia. Minä otin mukaan tämmöisen keväisen muiston Astia-studiolta. Tämä on sinun rumpukalvo, missä lukee kiitos taas sessioista, oli hyvä meininki, skarppi kombo ja silviisi. Terveisin Bodomin pojat ja pääsiäiskäsi. Pääsiäiskäsi on nyt sitten, miltäkään vuodeltaan? Muistatko? En muista tarkkaan. Pääsiäiskäsihän tuli juurikin pääsiäiskeikalta, mutta tämä on luultavasti Ysärin loppua. Se ei välttämättä ole albumisessio, koska oliko se 99 pääsiäisenä? Muistatko pääsiäiskäden tarinaa? Roadhouse? Roadhouse, oli. Kyllä. Helsingin Roadhouse pääsiäis, joku keikkatapahtuma, missä oli black metal-bändejä ja sitten Children of Bodom. Kyllä. Ja muistatko, kuka ton sanoi? Roope Latvala oli tullut, Aleksi ehkä oli varovasti mennyt Roopelle silleen, että joo, että oli niin kuin tosi hyvä keikka ja tosi hyvä meininki. Ja sitten Roope oli todennut, että no, tämä nyt oli tällainen pääsiäiskäsi ja kävellyt pois. Ja Aleksi jäi siihen monttua, ei osannut sanoa yhtään mitään. Tuli kertoa meille, että vitti se kaveri on sekaisin, että se selitti tämmöistä. Ja muistelisin näin, että Henkka oli silleen, pääsiäiskäsi, mämmikoura. Vitsi mikä nero, siis mämmikoura, tämä oli huono keikka. Ja se pyyteli sitä anteeksi. Mä olin silleen, että ei, mikä kaveri toi voi olla. Ja sen jälkeen sitten muistelisin näin, että Roy the Reaper ristittiin, että se ykkösalbumin Something Wildin kannessa oleva on pääsiäiskäsi. Joo, siis tämä on siis pääsiäiskäsi ja mämmikoura, se on ihan nerokas. Kunnes siis tajuttiin. Mutta eli tämä on siis sen jälkeen. Se on sen jälkeen täytyy olla. Se on luultavasti joku sinkkusessio tai joku tällainen, mitä tehtiin paljon niitä albumeiden välissä. Niin, totta, niin onkin. Niin, olisiko siinä ollut sitten joku tämmöinen, jotain cover-biisejä käytiin Joo, kyllä. Nauhoittamassa. Niin. Ei siis haita joku vastaava. Niin, just näitä. Mutta onko sulla näitä lisää? Minulla on muutama kalvo, ja me otin tämmöisen bonussysteemin. Kun me tehtiin Hate Crew Death Rollia, niin sinun rumpujen ympärille laitettiin tämmöinen poliisityyppinen drumline, Do Not Cross. Joo, tää on ihan. Mä muistin. Mä en siis ollut muistanut tätä ennen kuin mä näytin tän. Mutta tää oli ihan sairaan hyvä. Jotenkin laitettiin siihen rumpujen ympärille, ettei kukaan vaan puuttuisi niihin. Joo, mutta tää on tosi hyvä. Pro-markkikin vielä, siellä mä käytän niitä kapuloita edelleen. Mahtavaa, tää jää tänne. Oikeesti? Kyllä, ole hyvä. Jumakaan, tää pitää viedä baarille. Tää pitää näyttää kaikille. Kyllä. Mut joo, mulla on sullekin vielä sit jotain. Oi. Mun tämmönen, tää keväinen muisto, vaan tää on itse asiassa jouluinen muisto, koska 19.12. on tämmönen ansioituneen routarin todistus. Routarin todistus? Tai eikö todistus, joo. Diplomi. Mä oon itse suorittanut tämmösen Astia-tutioiden routarikurssin ja siis erinomaiset arvosanat. Tässä on routarin työhön liittyviä ja liittymättömiä asioita, piuhojen kerimistä, oikeaoppiseen kantamiseen ja kasaamiseen. Mä oon täsmällinen. Oikeuttaa mut toimimaan routarina tai ihan oikeana muusikkona. Tää on vuodelta 99. Ihan mahtavaa. Tämä kuvastaa sitten meininkiä, koska etenkin silloin alkuvaiheessa niin meillä ei ollut isoa kruuta. Se oli yleensä yksi henkilö, eli minä ajoin ja miksasin ja hoisin kertoin managerin hommia. Ja jokainen bändijäsen joutui kantamaan tavaroita ja usein kerimään piuhoja ja muuta. Niin
Ihan todella mahtavaa, että sulla on vielä tallessa. Ei on voinut heittää pois. Muistan, kun mun äiti näki tuonne, niin se oli, että ei vitsi, kaikkea se Kippo aina keksii. Mutta joo, siis mä muistan se, että kun mä oon siis jotain ihan helvetin pitkää piuhaa kerinyt, mä oon yrittänyt laittaa sen sitten, mä oon laittanut sen nippuun, ja sit sä oot tullut sanoa, että joo, että se pitää purkaa, että se pitää avata, että siellä on kierrettäjä. Sitten mä oon sanonut, no okei, no edetään uudestaan, ja sitten mä oon vetänyt sen kierteen pois siitä, ja tää on varmaan se, että pitää nyt tehdä tääkin kova koulu. Kyllä. Mutta sitten tästä kun vielä sanoit, että kun ei ollut näitä roudareita, ja sitten kun sä toimit valomiehenä, äänimiehenä, monttumiehenä, Kiertoimanagerina ja bussikuskina. Niin se oli, muistan kun me ollaan tultu kerran kotiin ja sä olit ollut varmaan 53 tuntia nukkumatta. Ja sitten mä asuin vielä himassa ja sitten sä olit tulossa meille yöksi ja sitten mulla oikeasti piti pitää siitä ratista kiinni ja sulla oli silmät kiinni ja mä vaan sanoin, että nyt vielä 100 metriä, 60 metriä, nyt rupeat kääntää pikkuhiljaa oikealle. Sä olit niin väsynyt ja siinä ei enää ottanut mikään batteria eikä mitään, mitä silloin juotiin tosi paljon. Kyllä. Ja sitten me päästiin siihen meidän kotikadulle ja sitten jäi siihen bussiaisiin ja sä kävelit sinne niin kuin meille himaan silmät kiinni. Jos menit sinne alakertaan nukkumaan ja siitä sitten aamulla heräsit sieltä, mutta mä olin laittanut semmoisen nootin meidän äitille ja isälle, että nyt alakerrassa nukkuu todella väsynyt Anssi Kippo, että älkää missään nimessä herättäkää. Ja sekin on tallessa jossain mä en tiedä kuka sen otti. Henkalla on se, me saadaan se kuva tähän näkyviin. No niin, joo, jes. Ihan mahtavaa. Mutta hyvä, ettei tällaistakin muistoa niin heitetty pois, että kyllä niin kaiken näköistä on just näitä kalvoja ja kaikkea tämmöistä. Niin. Ja mutta ihan mahtavaa. Tämä oli loistavaa. Sydämellinen kiitos Jaska Raatikainen, että voitiin käydä näitä Children's Boredomin ja Astia Studion yhteisiä vuosia läpi. Toivotan sulle kaikkea hyvää ja paljon lisää soittotunteja ja hyviä sessioita ja hyviä keikkoja. Kiitos. Kiitos samoin ja kaikkea hyvää kaikille kuulijoille.